sen nimi on Juttulaksi, että nähdään, että on löytynyt paremmin. No mitä aiheena on? Hei, tänä on viimeinen työpäivä tällä viikolla. Joo, näin on. Tänä on sitten tämän viikon viimeinen työpäivä. Taas. Niin. Joo. Näin on. Ai hassu, että nyt on jo viimeinen työpäivä. Jonne. Varmaan mietin jo sitä mieltä, että ei nyt ole viikolla, mutta nyt on torstai. No, voi voi. Et, joo. Huomenna mä en oo sitten keskustassa enää. Tästä on hännenä äitirunti menon. Nää on ensimmäinen niinku hännenä viikonloppu putki äitinen meno. Näin on. Joo. Tämä voisi olla tehty paljon videoita. Nyt tehdään aika paljon videoita, kun ei ole paljon niitä mukana. Nyt tehdään varmaan TikTokiin ja tännekin jotain pientä. Mä tein jo muutama hepötellä video TikTokiin. Joo. Ja ilman kypäriä, voi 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 voi. Huonistu noiden nuorten puolesta, jotka eivät käytä kypäräni. Vähän huolestuttava juttu. No, ei oo mun aina ongelma, jos niille käy jotakin hullusti. Joo.
Mut joo. Sitten varma. Nää mitään. Tässä summara. Tila, tila, tila. Nyt on toukokuu, niin tila, tila.